Joe, tämä biisi kertoo meemistä, joka meni aika monelta suomalaiselta ohi. Did you got nice friends? What you had a wanted? If you want some, I'll give it you. Toi video yksinään lähti levimään jo, mut varsinkin se remixit ja muokkaukset, kuvat ja videot, ne levis, tätä jatkaa alatti repi käsistä, meni haastatteluihin, uutisiin, ihan minne vaan. Ja Kiss FM:n DJ teki remixin sit tästä biisistä, mut onks se remix tai tää biisi hyvä? Tää on just tämmöstä perus meme-musaa ammattilaisilta. Muistatte sitten Crazy Frogin? Tää on aika lailla samaa tasoa, aika lailla sama kuulona ja ehdottaa samat vibat. Joten ei vissi ole sattumaa, että eiks nekin ollut brittejä, ketkä teki tämän kappaleen, että siitä formula-meemistä Crazy Frogin. Sulle jo fane, jos haluat vähän, no minäpä annan. Nää on nää lainit käännetty suomeksi. Mie valkasin tämän biisin, koska no, mie otin oikeastaan otsikon perusteella, mie luulin, että on räppibiisi, jossa haukutaan toisia siitä kuin niillä toisille fanei. Ehkä jotain yhtä henkilöä. Tai sitten tässä itsesäälis purkaudutaan siitä, että kun itellä ei ole fanei. Tai sitten tää olisi joku tarinakerronta tai muuten perusteltu biisi, miten sillä ei ole väliä, onks fanei vai ei. Mutta tää onkin tanssimusaa, jos puhutaan rytmikkäästi päälle. Pelkkää meme juttu. Tää oikeastaan on lähempänä Mörtöröltä remiksei, kuin sitä hullu loikkajalkaa. Tää kuuntelu on pikkasen kiusallista, siis hankala kuunnella. Toi puhetyyli on epäselvä. Tanssi kappaleeksi tää ei oo kauhean tanssittava, koska tässä on epäselvää meme puhetta. Tätä ei pysty tanssii. Läppänä ok vie viestin perille, mut ei jotenkin naurata. Ja no, tää oli simppeli tausta, joten tää ei ollut myöskään DJ:n taidon näyte. Tää ei ollut se rytmikkään ja vaihtelevin. Miksi tätä kuuntelis? Koska tätä ei ole tehty taideteokseksi, niin me en voi arvostella tätä samoin perusteen kuin vaikka Skrillexi, Deadmauta tai vaikka 90-luvun jotain hitti-DJtä, Chassia tai semmoista. Sen sijaan tätä voi arvostella oikeastaan samoin perusteen kuin vaikka JVGtä, Guntheri, Kasmiri, tämmösiä läppäbändejä tai provobändejä tai yhtyeitä tai henkilöitä, hahmoja. Mutta kuten nuo edellä mainitut, ne sai aiheuttaa jonkun reaktion, ne sai nauraa, ne sai facepalmaa, ne sai provosoitumaan. Tää kappale ei oikein yhtään mitään, tää on niin simppeli, niin turvallinen, niin mitään sanomaton, niin tavallinen. Tää on kevyt versio kaikista meemimusiikeista koskaan. 2-5. Tässä kappaleessa oli aika lähellä, että arvosteleeks minä sanoin ollenkaan, koska siis tää on tanssibiisi ja tässä vaan toistetaan lähinnä sitä läppää. Mut koska tää on meme-biisi, jolloin mistä tää on syntynyt, lentävistä lauseista, jolloin niillä sanoilla on merkitys, vaikka se on aika lailla samantoistoa. Ja on tähän lisätty jotain kohtia, kuten tämmönen. Ja sit tää tyyppi oli heittänyt jossain uutisissa läpällä, että yhdellä tunnetulla YouTube-ajalla ei oo fanei. Ja tähän kappaleen sitten lisättiin pidempi luettelo tyypeistä, keillä ei ole fanei. Mut jotenkin
nämä lisäykset, ne ei tunnu lisältä, ne tuntuu pikemmin täytteeltä. Nämä ei anna makua, nämä ei anna... Miten tämä nyt selittäisi? Sanotaan vaikka niin, että nämä ei ole juustoa tai kinkkuu leivän päällä. Nämä on pikemminkin roolipeleissä niitä sidequesteja ja just sen tyylisiä, joihin käytetään paljon aikaa, jotka tehdään, koska nämä annettiin tehtäväksi. Ja niistä ei saa palkkio, kun ne on valmiita. Ei edes expaa kunnolla. Ei. Tämä ei ole sen väärin. Chuck Testa oli parempi. No, Chuck Testa. From rapping and hustling, selling CDs and bubbling, doing shows on the road. Tämän kuunteleminen kyllästyttää. Siis meemien pitäisi olla hauskoja. Tämä on viihdyttäviä. Mie edelleen nauran 2 kilon Siijalle. Hei, jumala! Crazy Frog saa vieläkin hymähtämään. Ja minä nautin Chocolate Rainista. Chocolate Rain. Ja sen jatko-osasta. Dark, sweet, unexpected. Taste the secret, you're infected. Cure my body's deepest pains. Brought the thunder, made it rain. Ja minä nautin myös Autotune-uutisista ja Autotune-Charlie-Bitmistä. Mutta tätä minä en tuu kuuntelemaan. Tämä on liian tylsä, liian hillitty. Ja vaikka tämä saa miljoonia katselukertoja, ja vaikka se alkuperäinen videopätkä on levinnyt vielä monta miljoonaa kertaa enemmän, niin en yhtä ihmettele, mitä meidän uutiset, eikä edes somekenttä oikein Suomessa herännyt tähän kappaleeseen. Tämä ei olisi ansannut sitä huomioon. Tämä oli aika surkea meeminä. Vielä surkeampi biisi 1,5/5 tunnelmaosalta. Täällä ei voi nauraa. Täällä ei voi tanssia. Tää ei saa provosoitumaan. Eikä täällä voi edes facepalmata. Tää ei haeta yhtään mitään. Minusta epäonnistunut biisi, epäonnistunut meme 1,5/5.